No niin, päivä 7 käynnistynyt. Tässä ollaan pikkuhiljaa heräilty, kello on 3 iltapäivällä ja niin soundcheck alkamassa pikkuhiljaa. Kamat on laitettu melkein paikalle, rummut on vielä tosi vähän keskeeräisesti, mutta niin soundit tulee jo kitaroista ja vähän flunssaa ollut porukassa. Kapu tällä hetkellä varmaan kaikkein kipein meistä, ja mutta se nyt kuuluu tähän hommaan, että välillä sairastellaan. Ja mitäs muuta? Tänään on loppuun myyty keikka, ihan kiva esiintyä täällä Dortmundissa. Tästä pikkuhiljaa käynnistellään päivää ja silleesti odotellaan iltaa. Jes, eli päivä 8 alkaa olla pikkuhiljaa takana päin. Eka viikko takana ja niin aloitellaan seuraava viikko täällä Mannheimissa. Tänään oli vapaa päivä. Päästiin seuraamaan Fokuksen keikkaa, eli tää legendaarinen 70-luvun proge-bändi esiintyi tuossa Altesailerai Venuella, jossa mekin sitten huomenna päästään soittelemaan. Tänään hyvät tämmöiset välipäiväfiilikset. Kiva oli päästä seuraamaan keikkaa ja tapaa jätkiä ja ihan hyvä meininki. Tästä on hyvä jatkaa. Ai niin, paitsi että me oltiin tänään myöskin tuolla paikallisesta TV-lähetyksessä esiintymässä, mikä oli erittäin hauska kokemus ja aina yhtä jännittävä olla tietty telkkarissa ja äiskelle terveiset ja silleen. Mutta että nyt vaan fiilistellään ja kohti huomista päivää ja toivotaan, että on hyvä keikka täällä sitten meilläkin. No niin, päivä 9 alkaa olla pikkuhiljaa takana. Meillä oli hyvä keikka Mannheimissa ja mä oon tässä backerillä tekemässä tämmöstä suht normaalia rutiinia, keikan jälkeisiä touhuja. Eli mä silitän nämä vaatteet kuivaksi. Nämä itse asiassa on ihan läpimärki. Tänäänkin oli erittäin kuuma keikka. Ja jottei mun tarvitsisi laittaa näitä märkinä tonne matkalaukkuun, niin mä silitän nämä kuivaksi. Ja tässä nyt on jatkunut joka ilta. Varsinkin kun tuonne bussiin menee, siellä ei ole henkareita silleen, että voisi laittaa nämä märät vaatteet aina vaan kuivuu sinne ja sit pakata. Mutta onhan meillä tästä tosiaan tämmönen vaihtoehto, että silitellään. Mutta mitä? Nyt jatkuu matka kohti Kölniä yötä myötä. Mennään taas ja huomenna uusi päivä ja uudet silitykset. Janilla oli jotain asiaa. Joo, kerro jotain noista sun käyttämistä silitysroidan asetuksista. No siis itse asiassa mä nyt tässä huomasin, mä käytin nyt kakkosta. Ja niin periaatteessa kun tää on tämmöstä jotain sekoitekuitua, mitä nyt liian onkaan ja kaikkea kiiltävyyttä ja muuta, niin tässä pitäisi käyttää hyvin niin kuin mietoa lämpöä. Mut koska tää on aika kulunut paita, niin. Ja siis jos mä haluan tän tänään saada vielä kuivaksi, niin tää pitää itse asiassa olla aika kovaa. Et mä nytkin itse asiassa lisään sitä pikkasen, pitää kolmoselle sen. Okay. Siis 1/3 on noi tehot. Mitäs toi kostutus? Sitä ei voi käyttää, tai siis ei kannata käyttää. Koska se sehän vaan tavallaan niinku kosteuttaa lisää sitä. Nythän mä en hae niinku siihen sitä semmoista, että se niinku oikeesti silittäis tätä paitaa. Aivan, vaan aiheutan tästä nesteitä. Kyllä joo, nyt mä en tarkastaa. Ammattilainen työssä. Kyllä.